KRL-video esittää. Siihen aikaan, kun kävin koulua, matematiikan opettajani vaati minua todistamaan, että 2 luvun summan neliö on yhtä suuri kuin näiden lukujen neliöiden summa lisättynä niiden kaksinkertaisella tulolla. Siis suluissa a plus b toiseen on yhtä kuin a toiseen plus b toiseen plus 2ab. En vielä tänä päivänäkään ymmärrä, miksi se piti todistaa. Olisin mielelläni uskonut opettajan herrasmiehen sanaan, kun hän kerran vakuutti, että niin oli. Mutta ei, se piti todistaa, ja minulla oli siitä paljon murhetta. No joo. Olisipa jo silloin ollut mahdollista tehdä videoita tietokoneella. Silloin olisin tehnyt tämmöisen pikkuanimaation. Tässä meillä on A. Ja tässä meillä on B sekä A:n ja B:n summa A plus B. Tässä meillä on A:n neliö ja tässä meillä on B:n neliö ja tässä on A plus B:n neliö. Sen sisään mahtuu mukavasti sekä A:n että B:n neliö. Mutta katsokaapa tuota jäljelle jäävää tilaa. Siihenhän mahtuu selvästikin myös suorakulmio, jonka yksi sivu on A ja toinen sivu B, ja jonka ala niin ollen on A kertaa B. Mitä jää jäljelle? Mitäpä muuta kuin toinen suorakulmio, jonka ala myöskin on A kertaa B, ja siitäpä tuo A plus B neliö jo tuleekin täyteen. Olisipa ollut somaa näyttää tämä video opettajalleni ja sanoa lopuksi, että jos maisteri viitsisi vilkaasta, niin siinäpä se nyt sitten olisi. Siis se, että 2 luvun summan neliö on yhtä suuri kuin näiden lukujen neliöiden summa lisättynä niiden kaksinkertaisella tulolla. Että sellainen tapaus, mikä oli todistettava.